Soona Hosen Mika Konkriosta, terve. Kiinnostaako teitä design-betonilattiat? Me Konkria ollaan design-betonilattioiden asiantuntija ja meiltä löytyy maailman johtavat design-betonilattiamenetelmät. Te voitte valita oman värin, runkoaineen, koon. Meillä löytyy kvartsista marmoriin ja voidaan käyttää jopa lasimurskaa tai murskattua peiliä. Eli voidaan toteuttaa hyvinkin erinäköisiä design-betonilattioita. Ja hintakaan ei kynnyskysymys, koska niitä löytyy ihan muutamasta kympistä alkaen näitä meidän ratkaisuja. Larkkaa esitä tuosta alta ja inspiroitukaa ja olkaa meihin yhteydessä, niin me tullaan teille paikan päälle esittelemään. Ja meiltä voidaan myös tarvittaessa pitää teidän koko henkilökunnalle webinaaritilaisuus, jossa me esitellään meidän ratkaisuja paremmin. Niin olkaa rohkeasti yhteydessä, niin nähdään joko paikan päällä tai webinaarissa. Kiitos. Moi.